Niin tuloksissa päällimmäisenä tässä Ligiomassa on saatu tosiaankin se, että ihmisiä on saatu mukaan. Eli on kortterikerhoa, retkiä, tapahtumia ja sitten neulekahvilaa. Ja sitten tosiaankin saatu vapaaehtoisiin näihin toimintoihin. Ja sitten vaikutuksia, eli siinä on sitten syntynyt sitä yhteisöllistä toimintaa ja sitten sitä kautta niin kuin tavallaan ihminen on saanut siihen lähipiiriin sitä toimintaa myöskin. Ja sitten se on vaikuttanut myös siihenkin, että sosiaalisia suhteita on luotu siinä, ja jolloin sitten niin kuin hyvinvointi lisääntyy. Ja sitten kun on ihmisiä saatu enemmän niin kuin palveluihin suunnittelemaan, niin sitten on sitä kautta saatu palveluja sitten enemmän kohdistettua ja tarpeiden mukaiseksi. Yhdenvertainen vanhuushanke on tehnyt sateenkaari seniori sanasta niin kuin koko maassa tunnetun. Ja myös sitä kautta tuonut ne sateenkaari seniorit esille. Me ollaan luotu vapaaehtoisverkostoa ja me ollaan tehty yleistä näkyvyyttä. Ja nämä on mennyt molemmat käsi kädessä. Ilman toista ei olisi toista. Ilman meidän vapaaehtoisia me ei oltaisi saatu näkyvyyttä, vaikka oltaisiin Outin kanssa tanssittu ja laulettu. Me vapaaehtoiset on kertonut tarinoitaan videolla, jota yksistään on katsottu semmoinen noin 22 000 kertaa. Ja 22 000 katselua ei tarkoita sitä, että sen on nähnyt 22 000 suomalaista, vaan usein sitä video on ollut katsomassa yli 50 ihmistä kerralla, että veikkaan, että puhutaan paljon isommasta määrästä katsoja. Elikkäs. Yhdessä mukana projektissa on kehitetty yhteisöllistä vertaistoimintaa 7 paikkakunnalla paikallisissa settlementeissä. On luotu yhteisöllisen vertaistoiminnan koulutusmalli, eli luotu suotuisia edellytyksiä yhdessä toimimiselle. On luotu malli omaehtoiseen toimintaan ohjaamiseen ja tukemiseen, eli siihen, miten työntekijä saa kansalaiset toimimaan ja vetäytyy itse toiminnasta. Katja pääsee elämässä eteenpäin. Yhdessä Riitan kanssa hän pääsee tutustumaan Turkuun, mikä on vielä outo kaupunki. Hän löytää ehkä uuden harrastuksen, rohkenee lähteä liikkeelle, sosiaalinen elämä vilkastuu, tulee uusia ihmissuhteita. Voitte vaan kuvitella, mitkä ne tulokset ja vaikutukset on. Ja kun Katja saa tukea ja hän saa oman elämänsä kuntoon, aikaa kuluu ja hän pääsee tämän asiakas sinuiksi, niin hänestä tulee tukihenkilö jollekin toiselle tukea tarvitsevalle. 400 on määrä, ketä on tänä vuonna ollut meidän 3 luennolla paikan päällä. 1000 on määrä, ketä näillä 3 luennolla on ollut siellä ruudun toisella puolella sähköisesti katsonut nämä luennot. 1411 on meidän tämänhetkinen seuraajamäärä Facebookissa. 28 000 on määrä, joka tavoitettiin meidän ensimmäisellä somekampanjalla. 50 000 on tämänhetkinen määrä, mikä meillä on tavoitettu meidän tällä hetkellä päällä olevalla somekampanjalla. 300 000 on määrä, mikä me tavoitettiin meidän Musiikki parantaa aivoterveyttä -kampanjalla. No se, miten tämä sitten vaikuttaa nämä numerot. Meillä on hirveä määrä yhteydenottoja eri-ikäisiltä ihmisiltä, hoitajilta, omaishoitajilta, yrityksiltä, yhdistyksiltä. Lähdetään siitä, että maailmassa on virhe, tai ainakin vika. Ikäihmisten mielenterveydestä ja psyykkisestä hyvinvoinnista tiedetään aivan liian. Siksi Miraclessa on kerätty, koottu ja levitetty tietoa ikääntyneiden voimavaralähtöisestä mielenterveyden vahvistamisesta ja mielen hyvinvoinnin edistämisestä. Maailmassa on toinenkin virhe. Tiedon lisäksi ei ole riittävästi helppoja, toimivia työkaluja mielenterveystaitojen kartuttamiseen. Ja tähän haasteeseen Miracle on vastannut kehittämällä yhdessä ikäihmisten kanssa ja yhteistyökumppaneiden kanssa palvelumuotoiltuja työvälineitä
kuten myönteisen muistelun kortit ja Nestori Nurjamieli lautapelin. Siis asiakkaiden ja omaisten palautteen mukaan henkinen ja fyysinen hyvinvointi on parantunut ryhmän myötä. Ryhmän myötä asiakkaat ovat saaneet harrastaa ohjattua liikuntaa myös muistisairausdiagnoosin saatuaan. Myös ystäviä asiakkaat ovat saaneet ryhmän kautta. Yhdessä-hanke on kehittänyt toimivan kyläkeskuksen, jossa toimivat saman katon alla hankkeen lisäksi kaupungin palvelut sekä yhdistykset että yrittäjät sulassa sovussa. Luovalla ja tiiviillä yhteistyöllä eri toimijoiden ja vapaaehtoisten kanssa on syntynyt kevytrakenteinen palvelukokonaisuus. Se palvelee kaikenikäisiä asukkaita, yhdistyksiä, yrityksiä, kuntaa sekä seurakuntaa. Tämä on mahdollistanut toimintojen monipuolisen tarjoamisen. Sanoit, Tulporrii, Riapuistoa. Sotiaksää siinä sairaalan vieressä, Riaponialaitoksella. Siellä on sopivan pitkä reitti ja paljon penkkejä punaisia. Siellä on mummoja vaarei. Siellä on pyörätuoleja ja rolleja. Ja tuo noin niin farelmia, päiväkotimukulia ja luovei opiskelijoja. Puisto, se on hyvä paikka tavat ja praakat. Tai kulkee itekses. Siellä on mustikoi, puolukoi ja sieniä. Ja kota, jos voi tehdä, vaikka muurinko ja pläteitä.